No niin, morjesta taas kaikille. Tervetuloa tähän uuteen videoon. Mä käytännössä elän somessa. Mun sekä harrastus, tää tubettaminen ja tiktokkaaminen, liittyy jatkuvaan somettamiseen. Ja mun työ myöskin liittyy jatkuvaan somettamiseen, koska mä pyöritän siellä muun muassa firman someja. Joten mä en pääse somesta mitenkään eroon. Ja monilla on varmasti se sama tilanne nykyään. Että vaikka te ette ole siten mitään somevaikuttajia, tai te ette tekisi työkseen mitään someen liittyvää, niin te silti koette todennäköisesti monet teistä, että some on iso osa teidän elämää. Joko sitä, miten te pidätte yhteyttä teidän kavereihin ja perheeseen, tai sitä, miten te saatte teidän viihteen ja niin edelleen. Mutta mun kaveri Konsta teki pari kuukautta sitten aika radikaalin päätöksen. Se poisti kaikki sen sometilit. Joten mä ajattelin, että mä tekisin tämmöisen pikaisen haastatteluvideon siitä, että minkälaista on nykyään vuonna 2022 elää täysin ilman mitään somea. Eli tässä on Konstan mielipiteet siitä, minkälaista on elää ilman somea. Ihan ekana mä kysyin Konstalta, että miksi se lähti tähän? Ja miksi sä poistit kaikki sun somet? Öö, syy, miksi mä poistin mun somet, oli oikeastaan se, että mä halusin tietää, millaista elämä on nykyään ilman somea, koska someen käyttäminen Instagram ja TikTok, se on niin nykypäivää ja se on tavallaan se nykyajan normi, että ollaan siellä someissa. Ja et mä haluaisin oikeastaan vaan tietää, että millaista se elämä tälleen nykyään 2022-luvulla on ilman sitä sosiaalista mediaa, koska mäkin on kuitenkin ollut somessa jo vuodesta 2013 suurin piirtein. Toinen, mitä mä kysyin Konstolta, on se, että kokikse jotain negatiivista vaikutusta somen käytöstä sen elämään? Negatiivisia asioita, niin kuin somessa, niin kuin henkilökohtaisesti mun kohdalla oli ehkä se, että kuinka paljon aikaa mä oikeasti käytän sosiaalisessa mediassa päivässä. Että, että jos katsoo puhelimen ruutuaikaa, niin kyllä se varmaan neljässä viidessä tunnissa oli äkkiäkin niin päivää kohde. Sitten tietysti ihan semmoisia yleisiä, mitä nyt nykyään. Sieltä tulee tosi paljon erilaisia niin paineita, esimerkiksi valokuvaajana. Niin henkilökohtaisesti, kun sä näet niitä huippuvalokuvaajia, niin saattaa helposti alkaa, alkaa niin vertaamaan itseensä muihin valokuvaajiin tai videontekijöihin. Tai sitten yleisesti tosi monilla on sitä, että tavallaan tulee ulkonäköpaineita tai jotain muuta, niin itse nyt on onneksi niin päässyt siitä pois. Mutta totta kai sitä niin itsekin tulee aina vertailtua niin omaa elämäänsä, omaa itseänsä muihin. Et nyt kun sitä some ei ollut, niin ei ole tavallaan tullut vertailtua itteensä kenenkään, koska ei ole mitään mihin verrata. Et ne on varmaan ne kaksi niin yleisintä asiaa, että ei vertaa itseänsä. Niin muihin enää, eikä tavallaan näe niitä muiden, muiden ihmisten elämien tavallaan huippuhetkejä, koska siitähän se some, some niin on, että julkaistaan vaan niitä elämän tavallaan highlightteja sinne. Niin ei tavallaan tullut sellaista fiilistä, että oma elämä olisi jotenkin huonompaa kuin muiden. Ja sitten just se, että on oppinut käyttää niin aikaa paremmin. Entäs sitten kun nyt, kun sulla ei ole somea, ja some on tietenkin iso osa nykypäiväistä elämää, onko se kokenut jotain haittapuolia siitä, että sulla ei ole somea? No jos jotain haittapuoli ehkä niin someen poistamisesta, niin ensimmäisen oli tietysti se, että siellä somessa, niin mulla oli tietysti jotain frendejä, kenen piti niinku yhteyttä, mutta se piti aina jonkun niinku Snapchatin tai Instagramin kautta piti niihin sitä yhteyttä. Niin sitten kun mä poistin ne sosiaaliset mediat, niin mä tajusin vasta jälkeenpäin, että hetkin, että mulla ei niiden puhelinnumeroa, että millä mä pidän nyt muutamia mun kavereihin, kavereihin tota yhteyttä. Niin kyllä se sun kavereiden niin kuin niin jostain löydät. että kyllähän mäkin sitten tota, kaveri soitti mulle, että missä sun somet on nykyään, niin sit mä sain sitä kautta sen puhelinnumeron ja ollaan pidetty normaalisti yhteyttä, mutta sit se on ollut joko nähty kasvotusten tai sitten soiteltu esimerkiksi. No oliko somen poistaminen näin jälkikäteen? Pari kuukautta on jo mennyt. Oliko se hyvä päätös? No tällä niin pari kuukautta somen lopettamisen jälkeen, niin tota, kyllä niin itse tyytyväinen siihen, että poistin ne somet, koska olen huomannut siis semmoisia niin hyviä puolia siinä, että on tosi paljon niin kuin tosi paljon skarpimpi. Eikä tota, tavallaan ei tule täytettyä sitä päätä semmoisella niin hirveällä massalla informaatio joka eri sovelluksesta. Ja sitten esimerkiksi nukkumaan meneminen on tosi paljon helpompaa, nukahtaminen on tosi paljon helpompaa, kun ennen oli se rutiini, että kun sä menet nukkumaan, niin sä katsot kaikki somet läpi, sä katsot Instagramit, kaikki MyStories, Snapchat, storit sieltä, sit sä katsot vielä tiktokkiin 15-20 minuuttia. Kun sä täytät sun aivon kaikilla sillä informaatiolla, niin sit kun sä yrität mennä nukkuun, niin siinä voi mennä aika kauan, että sä, että sä tota noin, pääset siihen nukkuun. Niin. Ja sit se fokusi pysyy paljon paremmin asioissa. Että jos mä oon ollut vaikka töissä nyt, niin on tosi paljon helpompi keskittyä siihen työntekoon, kun esimerkiksi ei tule jatkuvasti sitä tunnetta, että haluaisi katsoa sieltä Instagramista, onko sinne tullut mitään, tai onko minulle tullut jotain ilmoituksia Snapchatista tai Instagramista, ei ole mitään sellaista, niin on tosi paljon helpompi keskittyä työntekoon. No, mutta suosittelisiko Konsta tätä muille? No, suosittelisinko mä sitten niin somen lopettamista tai vaikka somen vähentämistä Muille, niin ehdottomasti ehkä siinä tilanteessa, että jos sä henkilökohtaisesti koet, että siitä somesta on sulle jotain haittaa, että sä käytät siihen ihan liikaa aikaa tai jos se luo sulle jotain ylimääräisiä paineita, stressiä tai vaikka tulee vertailtua itteensä ihan liikaa muihin. Kyllä mä niin voin suositella, mutta totta kai joka ikinä tekee niin henkilökohtaisesti se oma, oman päätöksen tonkin niin kuin asian kannalta, että jos et sä halua poistaa somea, niin se on totta kai ihan ok. Tota, niin kuin henkilökohtaisesti mä itse vaan halusin kokeilla ja on tota, tyytyväinen siihen, mitä se on mulle tuon. eli siinä oli Konstan vastaukset mun viiteen kysymykseen liittyen siihen, että miksi se poisti sen somen. Aika radikaali veto, mutta myös aika mielenkiintoisia ajatuksia heräs tästä keskustelusta Konstan kanssa. Mitä mieltä te olette tästä? Pistäkää kommentteihin. Pystyttekö te itse elämään enää ilman somea nyt, kun siihen on jo niin paljon totuttu tässä nykyyhteiskunnassa? Ei kai siinä. Kiitos Konstalle haastattelusta. Kiitos sulle, kun katsoit videon. Ja me nähdään taas erittäin pian seuraavan parissa. Se